No niin, terve, se on Sakari tässä taas. Täällä ollaan taas Doi Sutet-vuoren juurella. Olen täällä matkaamassa kohta tuota temppeliä tuolla. Tässä on tämmönen mukava paikka ja ajattelin, että tässä olisi hyvä tehdä kanavointi. Ja tänään kanavoinnin aiheena on pleiadialainen tähtirotu. Ja minkälaista energiaa he edustaa ja minkälaisia tyyppejä ne on ylipäätänsä. Eli pleiadialaiset on yksi näistä yleisimmistä roduista, mitä esimerkiksi Suomessa tavataan. Tätä voisi silleen kategorisoida, että on tiettyjä suuria määriä ET:tä täällä ihmiskehoissa. Ja siis tiettyjä rotuja. Ja he on täällä sen takia, koska heillä on vahva intressi tämän maaplaneetan kehityksen kannalta ja sen kannalta, mitä työtä he myös täällä tekevät. Eli tämä maaplaneetta on myös sellainen diplomaattinen paikka, missä sovitaan diplomaattisia suhteita. Ja täällä myös osana tätä kokemusta on itse näiden ET-rotujen sielun kehittyminen. Joten maan päällä meillä on näille yleisimmille, sanotaanko niille, keitä on eniten täällä vierailemassa, niin heille löytyy tämmöiset selväkieliset nimet, kuten pleiadialaiset, siriuslaiset, arcturuslaiset, orionolaiset, lyyralaiset ja niin edelleen. Mutta sitten on myös hyvin iso määrä erilaisia hyvin kaukaisista paikoista tulevia tai vaikkapa pienistä, suhteellisen pienistä, sanotaan nyt että vaikka tämmöisiä 100 kertaa maan kokoisia paikkoja, jotka niille ei vaan ole minkälaista nimeä olemassa. Ne saattaa olla jonkinlainen ääne tai jonkinlainen, että se ei sovi se niiden energeettinen kaava tai patterni ei sovi siihen meidän kieleen mitenkään järkevästi. Ne saattaa olla vaikka ukukkarkukkutenkeu tai tämän tyylisiä hassuja nimiä. Mutta nyt tulee yksi näistä yleisimmistä, joita maan päällä tavataan ja joihin ehkä moni myös josta moni voi ehkä itseään myös tunnistaa. Joten Suomalainen Shaleikku, nyt tulee viestiä. Pyydän itselleni selkeyttä ja puhtautta kanavana tuoda nyt tietoa pleiadialaisesta tähtirodusta siinä muodossa ja siinä formaatissa, joka on nyt kuulijoilleni ja kaikille, jotka tämän videon katsovat korkeammaksi parhaaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Minä, joka nyt Sakarin kautta kommunikoin, edustan hänen pleiadialaista henkiopastaan. Niin, me pleiadialaiset olemme todellakin olleet hyvin pitkään maan kanssa tekemisissä. Meillä on sellainen, sanotaanko, henkilökohtainen intressi sille, miten maa kehittyy yksilönä, miten maan elämä kehittyy kokonaisuutena ja miten me itse myös kehitymme kun koemme maalla elämää. Niin, me olimme siellä jo hyvin alussa asti rotuna, kun olimme itse jo kehittyneet hyvin pitkälle, sanotaanko noin 5 miljoonan vuoden päähän siitä, missä te olette nyt, niin siinä vaiheessa meille annettiin hyvin arvokas tehtävä. Meille annettiin sellainen tehtävä tuoda maan päälle älykästä elämää, tuoda sellaista galaktista elämää. Siinä vaiheessa, kun me aloitimme työmme maan päällä, maa oli vielä hyvin yksinkertaisessa vaiheessa. Siellä oli hyvin yksinkertaista soluelämää veden alla ja kammioissa ja myös maan sisällä. Niin, maan sisällä siellä on myös elämää, jota te ihmiset ette kovin usein näe, koska sinne on niin vaikea päästä tai sieltä on niin vaikea ottaa minkäänlaisia näytteitä. Mutta kuitenkin, kun me tulimme maan päälle, aloitimme tietynlaisen systemaattisen energian tuomisen tänne. Sellaisen kasvuenergian, joka auttoi soluja jakautumaan hyvin hienovaraisella tavalla. Jakautumaan sillä tavalla, että ne löytäisivät pikkuhiljaa ne muodot, mitä nykyihmiseksi kutsutaan. Niin, me olimme siellä aivan alusta asti, kun ihminen tänne, sanotaanko, siemennettiin, tai se ihmisen siemen tänne pistettiin. Ihmisrodun siemen tulee galaktisesta lähtökohdasta. Sen takia myös teillä on
nykypäivänä niin monia tarinoita tähdissä tapahtuvista asioista. On Tähtien sotaa, on Star Trekia, on Battlestar Galacticaa, on Skifia ollut jo ties kuinka kauan, kun olette pystyneet kirjoittamaan ja tarinoita kertomaan. On ollut tarinoita tähdistä tulleista, jotka ovat täällä olleet alusta asti. Ja myös te olette näitä tähdistä tulleita. Niin, tämä on teidän hyvä tiedostaa tässä hetkessä. Ette todellakaan ole yksin, ette todellakaan ole yksin. Sanotaanko, että nyt hieman paljastaessamme tästä ihmisrodun historiasta meidän näkökulmastamme. Siellä on ollut muitakin auttamassa, rakentamassa tätä ihmisrotua, pääasiallisesti arcturuslaiset, siriuslaiset, orionalaiset ja myös se, mistä tämä alkulähe niin ikään sanottusti siemennettiin, eli lyyralainen rotu. Mutta nyt palataksemme enemmän tähän meidän luonteeseemme ja mitä me edustamme, koska jollain tasolla, ihmeellisellä tasolla se auttaa teitä ymmärtämään itseänne ja ehkä myös muistamaan, kuka olette itse. Me pleiadialaiset edustamme sellaista energiaa, joka on hyvin hienovaraista, sellaista hyvin hienovaraisesti rakentavaa energiaa. Meillä on sisällämme sellainen, sanotaanko vaaleanpunainen säie, sellainen rakastava säie, joka tuo teille tuota energiaa. Me olemme hyvin tietyllä tapaa kehittyneitä sosiaalisella tavalla. Sydämemme on auki usein, ja tämä voi usein teidänkin ihmiselämässä näkyä sillä, että ne, jotka kokevat ja tuntevat olevansa pleiadialaisesta tähtijärjestelmästä, kokevat hyvin vahvaa roolia toimia sydämensä kautta, luoda sosiaalisia yhteyksiä maailmassanne ja tuoda ihmisiä yhteen. Tämä on tietyllä tapaa meidän roolimme tuoda yhteen elämää ja näyttää siitä erilaisia puolia teille. Pleiadialaisia voidaan katsoa olevan hyvin rakkaudellisia heidän aivan ytimessään. Tämä voi heijastua heidän elämässään tässä maassa tietynlaisina ongelmina, koska teidän maan päällänne tällaista avointa rakkautta on totuttu peittelemään tai sulkemaan tai rajoittamaan. Mutta mitä rohkeammin pleiadialainen ET-sielu uskaltaa olla avoin joka suuntaan, rakastaa joka suuntaan, olla avoin ilman rajoja, sitä korkeammin hän pystyy omaa elämän ja sielun polkuansa toteuttamaan. Meillä pleiadialaisilla ei ole sellaista teknologista näkökulmaa meidän kotiplaneetallamme. Se on enemmän sellaista orgaanista teknologiaa, jonka olemme kehittäneet. Tämä orgaaninen teknologia on suoraan liitoksissa meidän sydänkeskukseemme ja sen operointiin. Toimimme aina kun pystymme, aina kun voimme, aina kun niissä muodoissa kun olemme sydänkeskuksestamme. Tämä on se meidän prinsiippimme, minkä mukaan toimimme aina niissä paikoissa, joihin itseämme projektoimme. Meillä ei sillä tavalla ole sellaista, sanotaanko kylmän teknologista näkökulmaa maailmaan, kuten monilla muilla roduilla saattaa olla, mutta tämä ei mitenkään merkkaisi sitä, että kumpikaan olisi parempi tai huonompi. Olemme vain menneet tiettyyn, sanotaanko hyvin pehmeään kehityssuuntaan elämässämme. Niin, ja tämä heijastuu maallisissa elämissämme sillä tavalla, että ehkä moni meistä toimii enemmän humaanilla alalla, sellaisessa, missä saa työskennellä ihmisten kanssa, sellaisessa, missä saa ymmärtää ihmisten teknologiaa. Tämä on meille hyvin mielenkiintoista, ymmärtää ihmisten teknologiaa. Ja siinä moni meidän edustaja on nyt maan päällä auttamassa toisia ihmisiä ymmärtämään tätä ihmisten teknologiaa, tätä sisäistä teknologiaa, jolla me toimimme. Ja moni meistä henkioppaista, jotka auttavat nyt myös monia tärkeitä ihmisiä tällä hetkellä maan päällä, ovat tuomassa tuota tietoa maan päälle. Tämä on se meidän erikoisuutemme. Ja tämän sydämen avautumisen kautta kaikki tämä taito voidaan tuoda niille, jotka meidän kanssamme työskentelevät. Ehkä tähän vielä haluaisimme kertoa, että olemme hyvin iloisia siitä, että saamme olla maan päällä. Siitä roolista, joka meillä on tuoda tämän valtavan kauniin paikan kehitykseen. Tässä paikassa on todellakin jotain aivan uskomatonta. Jotain, minkä näette kyllä, kun avaatte sydämenne. Jotain sellaista, mitä ei mistään muualta löydy. Täällä on niin elämä, niin monimuotoista, niin erilaista kuin missään muualla. Tämä meitä myös kiinnostaa hyvin paljon. Ja moni meistä onkin tutkijoita, tieteentekijöitä, biologeja ja muita elämän tutkimiseen liittyviä hahmoja, henkilöitä.
Tämä tuo meille suurta tyydytystä usein oppia siitä, miten elämä on kehittynyt ja miten voimme parantaa sitä jatkossa. Ja miten voimme viedä sitä taas uudelle tasolle. Palvelemme korkeinta parasta aina noin, sanotaanko suurimman osan ajasta valon kautta, mutta meillä on myös hyvin vahva yhteys pimeyteen. Tämä pimeys voidaan nähdä vain vastakohtana valolle tai sen kolikon toisena puolena. Ja tämän pimeyden kautta myös useasti toimimme maan päällä, mutta silloin tarkoitusperämme ovat sellaiset, että ne palvelevat korkeampaa parasta, mutta moni ei ehkä pysty näkemään aina tämän illuusion läpi. Sen takia voimmekin kertoa, että moni meistä toimii myös NS vastapuolen puolella teidän maanne päällä, jotta voisimme parhaiten palvella tuota korkeinta parasta, sitä kokonaisuutta. Olemme tietoisia siitä hyvin pitkään olleet jo, että nämä kaksi puolta vain palvelevat samaa asiaa, ja kun mennään tarpeeksi pitkälle, ne johtuvat samaan totuuteen. Ehkä tämä riittää nyt tällä hetkellä tiedoksi pleiadialaisesta elämästä. Olemme hyvin iloisia siitä, että saamme tuoda tätä tietoa Sakarin kautta, ja tietäkää jokainen teistä, olette rakastettuja, olette opastettuja, teillä on aina mukana ne henkioppaanne, enkelinne, suojelushenkenne ja muut tähtioppaanne, jos sielunne on sillä polulla valinnut kulkea, laajentunut kulkea. Me olimme pleiadialaiset. Tähän loppuu vielä pieni näyte meidän pleiadialaisesta värähdelystä teidän äänikieltänne kautta. Tämä saattoi teistä kuulostaa hieman delfiiniläisestä ääneltä, ja tämä on siitä syystä, että delfiinit alun perin ovat tulleet pleiadialaisesta alkuperästä. Ja heidän äänensä tietyllä tapaa edustaa tätä värähtelyä, vaikka se ei nyt suoranaisesti edustakaan sitä, miten me kommunikoimme, mutta se jotenkin heijastelee tätä tapaa. Me olimme pleiadialaiset. Kiitos, kiitos, kiitos. Semmoista tällä kertaa. Ja mä haluaisin vielä sanoa, että tähän loppuun, että mä teen myös yksityisiä kanavointeja, että jos sulla on elämässä joku aihe, varsinkin ehkä tähtitietouteen liittyvä, niin ota rohkeasti yhteyttä. Yksityiset kanavoinnit voi olla paljon hedelmällisempiä juuri sinulle. Se oli Sakari tässä, moi! Terve!